Noniin, terve vaan kaikille siellä. Ja nyt olisi uusi kanava syntynyt maailmaan nimeltä Albert testaa. Mikäli se paikka on vapaana, mutta kai se on. Niin, eli tällä kanavalla me tehdään sellaisia asioita, kun testataan kaikenlaista juttua. Niin, testataan kaikenlaisia juttuja. Ja esimerkiksi, no nyt tietysti energiajuomat, limut, soodat, vaanko se limu, en minä tiedä. Ehkä joskus jopa pelit, jos nyt kone jaksaa olla minun kanssani yhteistyössä. Mutta nyt ensimmäinen video. Albert testaa Megaforce. Tämä on nyt ensimmäinen, mikä tuolta kaupan hyllystä tuli vastaan, mutta otinpa sitten sen. Mutta nyt testataan Megaforce Energy Drink. Ja avata se. Kyllä kaikki te varmaan tiedätte, että miltä tää maistuu, mutta kai tällä se voi tehdä nyt ensimmäisessä videoksi. Tulee sitten paljon muutakin näiden jälkeen. No, mutta maistetaan. Oho. Sieltä tihkuili. No mutta tää maku oli vähän aika makea. Aika äkkimakea maku. Tää ei oo kovin kallista, niin kuin te tiedätte, tää on euro 15. Niin. Ei tää mitään maksa, että kyllä se hintalaatuisuuden aina kohdellaan. Mä oon tällä koko arvosanaksi 1–10. Niin 6. Ainoastaan sen takia, koska tää on halpaa. Jos tää maksaisi 2 euroa, niin tää olisi varmaan sitten 5 tai 4. No mutta kumminkin. Ihan hyvä tää oli loppujen lopuksi. Albert kuittaa ja se on ensimmäisen videon merkeissä pois ja lisää on tulossa.